Ja me kuultiin jo, että majuri oli paranemassa. Niin. Eihän sen tarvinnut kärsiä. Ei. Ei kyllä. Kaikki meni hyvin. Ei tarvinnut kärsiä. Ehkä se olisi hyvä, että se kuoli, jos se oli kerta kipeäkin. Eikö sinä ajattelet? Mut jos sillä oli jo paha olla. Sinä et taida oikein ymmärtää. Du förstår inte riktigt det här. Haudataanko se koirien hautausmaalle? Eikö sitä nyt kissojenkaan maalle haudata? Hei sitten. No sinä sä olet sitten aina niin virta tää tyttö. Usko pois. Vanha mies istuu bussissa keskellä Helsinkiä. Kuolee kesken matkan, eikä yksikään. Huom, yksikään matkustaja tee mitään. Onko toi muka totta? Ei kukaan. Sit vasta päätepysäkillä kuljettaja huomaa, että on yksi matkustaja, joka ei poistu ollenkaan. Tajuut sä? No, ehkä kukaan ei tajunnut. Välittänyt. Kukaan ei välittänyt yhtään mitään. Mikä ihmeen ketjureaktio se on, että pannaan silmät kiinni. Se oli ihan vahinko. Majorin tuhkat makaa nyt kadulla. Lentävät tuuleen. Ehkä siitä saa osan kerättyä. Mä käyn kattoo. Mä olen aivan hirveän pahoillani. Paras koira, mikä minulla on ikinä ollut. Han var den enda för mig. Ehkä toi Plasussa osa niistä tuhkista ylös, niin laitetaan ne sitten johonkin uuteen kippoon. Kippoon? Tai johonkin kunnolliseen rasiaan. Mä hankin sellaisen. Ihan yhtä hyvän. Tai niin samanlaisen kuin mahdollista. Ajatelkaa, jos majuri saa tietää. Voisiko sitä ajatella mitenkään niin, että jos majuri kerran oli hieno koira, niin kuin te sanoitte, niin ehkä se osaisi arvostaa sitä, että sen tuhkat on nyt tavallaan levinnyt sen kotiympäristöön. Siihen ympäristöön, missä se eli. Eikö se ole koirille tärkeää, että niillä on se oma reviirinsä? Kuolleenakin. Majoin melkein sen pään. Ihan kauheeta. Sitten se koiran tuhkaurna hajosi tuohon kadulla, voit sä uskoa, mikä tuuri. Ja Klasu joutui keräämään sitä tuhkaa tuosta kadulta paljaan käsiin. Ihan kipeetä. Älä naura, tajuut sä vähän, hei. Joskus Klasukin ehti puhua siitä ruumiista. Mitä? Ai kun ei mitään. Sori. Seija Jaakkola. No hei. Ei mitään, kiva kun kelpas. No ei se nyt mitään ollut. Sehän on hyvä, jos se juttelee mennä autoteitä, mutta joo. No hyvä, hyvä sitten. Ahaa. No okei sitten. Joo. Kiitti, hei. Oliko se vai? Oli. Nyt sä sanoit, että mun ei tarvitse hankkia mitään uutta urnaa. Mistä? Se on varmasti hankkinut sen itse jostain. Mitäköhän se oikein soitti? No hei, kato, onhan sillä varmaan hätä vieläkin. Se pelästyi siitä varmaan ihan hirveästi. Mm. Kauhan positiivisesti se puhuu siitä nyt. Tai siis, että se antaa mulle anteeksi sille. Niin, niin. No, mutta sittenhän kaikki on ihan hyvin. Niin kai sitten. Mun täytyy mennä takaisin duuniin. Joo, mutta soita mulle illalla, jos ei sulla ole mitään muuta. All right. Hei, katsotaan. Moi. Joo, moi. Okei.
niin, se on Karpaasi itse, joka soittaa moro. Sä et ole soittanut, vaikka lupasit tätä. Meniks joku mönkään viimeksi? Mennään, jos meni, niin mun täytyy varmaan sit keksiä jotain, mikä levittäisi vähän nuorta meitä. Niin, no niin. Sellaista, moi! Se ei Jaakkola. Mikäs tää? Ei tässä ole mitään nimeä, kenet nää on. Ai niin. No kiitti nyt sitten. Ai se olittekin te, joka soittaa. Anteeksi kauheasti. Mä luulin, että se oli yksi toinen, joka soittaa. Tuli ne? Joo, ne on mulla tossa. Just tuli, just sain ne. Tossa oli vaan se koirakortti. No niin, tietysti. Osa on pitänyt heti tajuta. Mä oon tosi ihani. Mut ei teidän olisi tarvinnut. Mun vikahan se törmäys oli. No okei. Okay. Joo. Haaleita vettä ja isohko malja. Okei. Okay. Onks kaikki hyvin? No hyvä sitten. Joo, kiitos vaan paljon vielä kerran. Kiitos. Tuhannet kiitokset. Kiitti. Hei hei. Sopiiko tulla? Jos ei, niin sanokaa vaan. Minulle nimittäin tuli mieleen yksi juttu, kun minä ajattelin... Oh. Ihana. Siinä ei ole vettä. Niin mä ajattelin, että mä kuivaisin ne. Että ne säilyis paremmin. Mutta sehän on suuremainen edä. Juhlit. Niin ne säilyvät sitten. Riippumaan jostain paremmin. Tämähän on oikein mukava pikkuboksi. Haluatte sitten kahvia tai teetä tai? Ei kahvia, ei. Nyt on liian myöhään, pitää nukkua. Jos mä laitan teetä? Ehkä päälasi sherry. Maista se. Voi kun mulla ei ole sherryä. Mutta minulla on. Kun mulla on aamulla jo 6 töitä, että... Niin. Minä olen tyhmä. Tyhmä ottanut pullo esiin. On vain jos paha mieli ja... Anteeksi. Joskus on näin se on. Sanokaa vaan. Ei. En minä en valita vielä vieraalle ihmiselle. Tai ystävähän te jo olette. Olemmeko kätelleet? Britta Björnberg, BB. Seija Jaakko. Heija. Jos mä kuitenkin laittaisin sitä teetä. Niin, laitetaan teetä.